No niin, Markus Happo, nyt on kauden ensimmäinen turnaus tässä alla. Kello näyttää vähän yli 7. Monessa aikaa oot herännyt tänä aamuna? Puoli viideltä. Millä fiiliksi pelaamaan tänään? No niin Juho, peli meni tosi hyvin, löit kunnarin tossa pelissä ja sillä ratkesi 5-4 voitto. Mitkä on fiilikset tässä vaiheessa? No jaa, sellaiset kohtalaisen unetavat. No nyt tulikin vahingossa video. Vilkuta kameralle vähän se. Arttu. No niin, pelijohtaja Janne Teittinen. Nyt on ensimmäinen turnaus ohitte ja takana on 1 voitto, 1 tasapeli ja 1 tappio. No. Mistä? No rupeeta.